Tervetuloa kanavalle ja seuraavaan Caravan Trip Euroopassa jaksoa 11, jossa pyörähdämme Hollannin puolella. Vierailemme Opelinkissa, mahdottoman kokoisessa karavanariin Mekassa. Jos tavaroiden hankinta on mielessä, kannattaa poiketa, vaikkei tämä sattuisi aivan lomareitillekään. Näkee, miten suuressa maailmassa karavan tarvikemyyntiä hoidetaan. Vaikka sanoin, että vierailemme Hollannissa, maan virallinen nimi on Alankomaat tai Alankomaiden kuningaskunta, sillä täällä hallitus päätti lopettaa vuonna 2020 kutsumasta maata enää hollanniksi. Hollannin lippu on sinivalkopunainen, mutta silti maahan yhdistetään usein oranssi väri. Kun Hollannin futisjoukkue pelaa, niin heillä on aina oranssit pelipaidat, tai maan juhlapäivinä kansa pukeutuu oranssiin. Hollantilaiset voi usein tunnistaa pituutensa puolesta myös maailmalla, sillä keskimittainen hollantilainen nainen on yli 170 senttinen ja taas mies on yli 184 senttinen. Heitä onkin sanottu maailman pisimmäksi kansaksi. Jos hollantilainen voi, hän pyöräilee. Maan infra tukee pyöräilyä myös erinomaisesti, sillä pyöräteitä on huikeat 37 000 kilometriä. Maasto on kuin pannukakku, mikä tekee polkemisesta helppoa. Vaikka Hollanti on pyörien maa, näkyy sillä yllättävän harvoin kypäriä kellään. Tiesitkö, että todennäköisesti lähikauppasi kukat ovat tulleet Hollannista? Nimittäin 75% maailman kukkapuista tulee Hollannista, ja se on maailman keskipiste kukan viennissä. Hollannissa ei juurikaan vietetä jouluaattoa kuten Suomessa, vaan Sinterklaasia, joka on 5. päivä joulukuuta. Silloin syödään yhdessä, vaihdetaan lahjoja, kuten valtaosa muu maailma viettää jouluaattoa tai joulupäivää. Näit nyt muutamia otoksia vain tästä laajasta tavaratalosta, Obelinkista. Täällä hujahtaa päivä tai puolikas, ja jos nälkä yllättää, tuossa toisen kerroksen ravintolassa on mukava käydä välillä vähän tankkaamassa. Obelinkista noin 50 kilsan päästä löysimme hyvän Camper Park Suasselin. Tiesitkö, että Hollannin virallinen kieli on hollanti, mutta sen lisäksi pohjoisosissa puhutaan friisin kieltä. Omien kielten lisäksi peräti 86% väestöstä puhuu sujuvaa englantia, ja täälläkin selvisimme hyvin pelkällä englannilla. Karavan alueella on mukavasti tilaa 25 autokunnalle.
on ilmainen wifi, 10 ampeerin virta, yksityinen poreallas, jäte- ja puhtaan veden huoltopaikat sekä laajat ratsastusmaneesit ja ulkolaitumit. Yöpyminen alueella maksoi 17,5 euroa ja suosittelen tutustumista ympäristöön esimerkiksi vuokraamalla e-sopperit. Hiljainen kiertomatka 100% sähköllä rennosti niittyjen ja metsien läpi. Todella viihtyisiä pieniä kyliä. E-sopperin vuokraus onnistuu mopo- tai autokortilla. Ravintola ja terassi Het Anker on osoite hauskalle hetkelle. Nauti terassilla tai baarissa drinkistä, maukkaasta ruuasta tai tanssi jalat irti lattiasta. Vierailumme Hollantiin oli lyhyt ja miellyttävä. Tässä palaamme Saksan puolelle ja jatkamme Pohjois-Saksaa kohden. Goodbye.